Mitäs tämä on? Onko se paskaa? Jep, paskahan se on. Eli se on Sami täällä taas. Hyvää huomenta kaikille tai päivää tai iltaa. Mihin aikaan nyt katsottekaan tätä? Samilla on asiaa. Nimittäin. Nyt kun on tämä kouluviikkokin pärähtänyt käyntiin, no tämähän onkin jo toinen viikko itse asiassa, koska kontaktiopetuksen aloitin viime viikolla, niin tällä viikolla ollaan menossa torstaissa luonnollisesti. Ja tänään meillä on tällainen harvinainen ulkoilupäivä keskellä koulupäivää sitten meidän oman ryhmäohjaajan tunneilla. Niin saadaan sillä kuitettua sitten toi huomisen 1 tunti, joka on hänellä. Niin ei tarvitse sitten huomenna mennä hänen tunneen, päästään vähän aikaisemmin kotiin. Niin tänään sitten kuulemma saa ottaa myöskin eväitä mukaan sinne meidän ulkoilupäivää, kun se on siellä meidän opiston pihalla, eli Jyväskylän kristillinen opisto. Jos joku ei vielä tiennyt, että opiskelen siellä, kyllä, opiskelen siellä juuri parhaillaan. Vuoden mittainen opiskelu ja koulunkäynnin ohjaajaksi on tavoitteena tulla. Joten minäpä sitten päätin, että tänään tehdään myöskin löntösiä. Ja niitä eilen sitten mainostin meidän luokkalaisille, että hei, mä osaan tehdä löntösiä. You know? Ja sitten on sellainen, mikä löntönen? Se on salaisuus. No okei, mä vihjasta, että niin se on sellainen eräänlainen leivonnainen. Hyvin nopea, kuten lettukin paistaa. Mutta muistuttaa vähän amerikkalaista pannukakkua. Koska taikinahan on, kuten tuossa äsken vilautin, niin hyvin sitkeää. Koska siinä on jauhojen ja maidon mittasuhteet tavallaan päinvastoin kuin lettutaikinassa. Eli jauhoja on tuplasti enemmän kuin maitoa. Mutta siinä voi kuitenkin lönttäsissä käyttää poikkeuksellisesti maidon tilalla joko piimää tai sitten myöskin, oliko se ruokaviiliä. Et monipuolinen valikoima. Samilla on osio löntöset. Kuinka tehdä löntösiä? No niin, ja vaihe 1. Reseptistä sitten näytän erikoiseditoinnilla, että mitä kaikkea siinä kuuluu. Ja tietenkin sensuroin sen tai poistan sen salaisen ainesosan. Eli tosiaan taikina on hyvin sitkeä. Tällaista. Ja pannu lämmitetään suurin piirtein 3-4, suurin piirtein sen puolen väliin. Odotellaan, että okei, on kuuma. Vähän näppi kärähti. Ei mitään. I'm okay. Niin, tässä sitten noudellaan, että toi pannu lämpiää. No okei, se on jo aika lämmin. Noniin, eli tästä lähtee. Otetaan lusikalla tällainen 1 reilu annos. Ja pistetään se pannulle. Niin, ja sitten ruvetaan vähän levittämään sitä, että saadaan siitä semmonen noin kämmenen kokoinen alue. Ja lisää. Ja tällaiselle isolle peruspaistin pannulla, kun niitä tekee, niin niitä tulee yhdestä pannullisesta noin 5 kappaletta. Sitten. Ja tosiaan kannattaa huolehtia, että se taikina menee sinne, missä sen pitääkin mennä. Mutta se alkaa paistamaan vähän tällaisia riuskoja. Niitä on sitten kiva yrittää sieltä irrotella. Ja kyllä aina toisaalta helposti lähtee irti, mutta ei ihan maistu välttämättä niin hyvällä kuin itse lönttöset. Ja tosiaan silloin 2 viikkoa sitten sunnuntaina ravintolapäivänä niitä tuli paisteltua ja myytyä siellä ravintolapäivässä. Niin sitten noin 100 kappaletta niitä sain tehtyä. Ja 2,5 tunnissa kaikki tuli myytyä loppuun. Ja vieläkin olisi tullut se siinä purkuvaiheessa, kun pistettiin kamoja kasaan, niin silloinkin olisi vielä tullut pari asiakasta kysymään kaveriporukalla, että onko täällä vielä niitä lönttäsiä. Niin
Valitettavasti ne juuri loppuivat. Yritän ensi kerralla sitten järkätä paremmat olosuhteet niiden paistamiseen. Ja jos pannu on tosiaan siinä lämpötilassa, missä sen pitäisi olla, niin siinä löntösten peruspaistamisessa menee niin kuin noin 15-20 sekuntia, että se on paistunut siihen oikeaan lämpöpittaan. Pitää vaihtaa kättä. Helpompi sitten paistaa. Ja niin katsotaan. Ahaa. Ihan vaalea. Siispä pannu ei vielä ollut oikeassa lämpötilassa. Joten tästä kannattaa tosiaan huomioida, että pannu on oikeassa lämpötilassa, kun niitä lönttösiä sinne asettelee. Riuskat irti. Löntösriuskat. Ja se on yleensä hyvä merkki, jos kuten tuosta rupeaa näkymään, että siinä tulee noita reikiä pikkuhiljaa tuon pinnalle, niin silloin se yleensä niinku just oikealämpöisessä pannussa, niin se on merkki siitä jo viimeistä, että nyt on lönttönen kypsä. Noniin. Kullonruskea pinta kyllä. Nyt ollaan oikeassa lämpötilassa. Nice. Ei ole kivaa sitten tarjolla niitä tänään siellä koululla puolikypsänä. Vaikka kun tää mun pannukin meinaa aina karata. Toisella käydä kuvata ja toisella pitää. Täällä lenttoset irti. Onnistuiko jos mä laittaisin sen tähän? Ei, kamera lähtee liukumaan tästä. No can do. Noin, ja siinä vaiheessa kun on tosiaan käännetty ja pannu oikeassa lämpötilassa, niin siinä menee toiset 10-15 sekuntia, että se on silloin jo oikeasti kypsä. Kuten tästä voi nähdä, että sieltä tulee ton näköinen sitten, kun se on valmis. Ja sitten siirretään vain sinne. Hoplaa. Ja tietenkin täällä kun vielä tämä vähän aempi. Oho. Sehän kypsyy aika helposti. Nice. Nää vielä pitää kans toiselta puolelta. Vähän lämmitetään näin. Tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. Ei kun miten se loru menikään. Tule hyvä kakku, älä tule hitto. Lausu sitä samaa lorua, vaikka se piti mennä jotenkin. Älä tule paha kakku, tule hyvä kakku. Tästä tulee jotakin, aivan nanna nytten. Jee. Skippapadapapapaa. Minä löntösiä paistelen. No, saa se nyt jonkun verran väriä. Hyväksytään. Kun hyppää ja... Niin. Hyväksytään. Noin. Siinä on ensimmäiset lönttöset, niin näin niitä lönttösiä sitten paistellaan. Ja lopputaikinahan sujuu samalla lailla sitten, kunnes on kaikki paistettu. Ja näin sitten paistetaan lönttösiä tosiaan kertaa 2, kun pitää nyt hokea tätä tälleen. Ja tällaista asiaa tänään sitten jatketaan ensi kerralla. Hadipatsui!